Eipä hei arvoisa videon katsoja, YouTuben käyttökokemus työpöydällä ei yleensä ole ollut hirveän hyvä. Eli sanotaan näin, että kyllähän sillä toimeen tulee. Mutta sit kun sä olet asentanut sellaisen selain lisäosan nimeltä Pocket Tube, niin sä et voi enää käyttää YouTubea ilman sitä. Ja mä nyt esittelen muutaman ominaisuuden, jota Pocket Tubella pystyy tekemään tällä hetkellä ja mikä parantaa sun käyttökokemusta todella, todella, todella paljon. Eli mennään katsomaan. No niin, tässä on nyt ollaan sitten YouTuben perinteisellä etusivulla, mikä nyt itse asiassa niin kuin näette, niin ei välttämättä ole ihan hirveän perinteinen. Siinä on tiettyjä samoja ominaisuuksia, mutta sitten alkaa tulla jotain sellaista, mitä yleensä siellä ei näy. On tämmöinen kuin subscription, groupsit löytyy ja tilaukset löytyy tuolta alta ja sitten on myös tässä tämmöinen ikään kuin ryhmä, niin kuin näyttää olevan. Oho. Eli Pocket Tuben idea on yksinkertaisesti tai yksinkertaisuudessaan antaa sulle työkalut, joilla sä voit hallita todella, todella monipuolisesti ja hyvin ja järkevästi sun YouTube-tilauksia, eli kanavia, joita sä oot halunnut alkaa seuraamaan, niissä on nyt järkeä. Eli tästä on hyötyä varsinkin heille, joilla on satoja seurattavia kanavia, ja eikä siinä nykypäivänä enää pysy mukana. Mennään tilaukset sivulle, niin se on aivan täynnä. Tää on täynnä kaiken. Täällä näkyy katsotut videot. Eihän tässä ole mitään järkeä. Mutta Pocket Tuben avulla me pystytään siistimään tätä listaa aivan äärimmäisen hienolla tavalla. Voi että. Täällä näkyy Hide Watched. Eli tämä piilottaa katsotut videot. Jos sä oot katsonut videota, niin oho! Se siisti sitä heti tätä listausta täällä näin. Sieltä hävisi ne videot, jotka me on katsottu. Hide Live. Se piilottaa älyttömät suorat videot ja myöskin videot, joissa on niin sanotusti ajastus päällä. Eli täälläkin on nytten tulossa video. Ensi esitys 10. 31. päivä, eli 10. tänään. Ei sä nyt pääse katsomaan. Mutta painetaan Hide Live, niin ei se tukkaa tähän ennen kuin se on sitten näkynyt, ennen kuin se on sitten julkaistu oikeasti. Eli se tää piilottaa noin älyttömät tommoset ajastetut videotkin tästä listalta. Ja nyt tää on huomattavasti siistimpi. Sitten, jos sä olet kategorioinut Pocket Tuben avulla sun tilaukset, sä oot laittanut niitä niin sanottuihin ryhmiin, mitä täällä näkyy, niin tämän lisäosan avulla sinä voit katsoa pelkästään tietyn ryhmän uudet videot tai nähdä listatanne. Katsotaan vaikka tietotekniikka tai otetaan itse asiassa Urbex, koska siellä on aika vähän. Niin nyt se näyttää pelkästään Urbexit tässä listauksessa, mitä mä en ole katsonut vielä. Ne voidaan myös piilottaa pois kokonaan sillä, että se tulee punaiseksi. Ja nyt se näyttää kaiken. Sitten mennään vaikka tiede ja dokumentit. Nyt se näyttää tiede ja dokumentit ryhmästä mulle videot. Tai sitten se piilottaa ne. Tämä on aivan mahtava. Täällä on sitten, että me voidaan täällä nyt katsoa kaikki. Me voidaan piilottaa kaikki ja sitten täältä voidaan yksinkertaisesti ottaa vaikka yliluonnollinen. Nyt se näyttää vain yliluonnolliset. Ja sitten tässä on vielä nämä ominaisuudet niin kuin tässä päällä kanssa, että me voidaan myös, oho, tuolla on video, joka on nähty, niin se fiilottaa sen. Tai näyttää sen, että jos sä haluat näyttää sen vaikka jollekin toisella, niin sä löydät sen vielä täältä. Tämä on aivan mahtava juttu. Mennään katsomaan, miten näitä tehdään, näitä ryhmiä. Painetaan täältä subscription groups. Ja tästä nähdään, että mulla on niin tuossa noin ryhmät. Mulla ei paljon niitä, mä voisin tehdä niitä paljon enemmänkin ja vähän järkevöittää entisestään tätä listausta. Mutta tästä nähdään, että monta kanavaa onkin missä ryhmässä. Aivan mahtava juttu. Ja sitten mennään tänne channels. Niin täällä itse asiassa tehdään sitten nämä
ryhmitykset. Eli laitetaan vaikka tuosta noin, että deskeriin on tietotekniikassa ja klikataan tästä, niin me voidaan lisätä näitä moniin ryhmiin, että ei tarvitse olla vain yhdessä kategoriassa tai ryhmässä. Painotaan vaikka, että se lisätään myös tiede- ja dokumentteja. Nyt se löytyy tiede- ja dokumenteistakin, mutta me voidaan ottaa se pois. Ja sitten, jos sulla on näitä satoja, näitä kanavia täällä, ja sä haluat kaikki laittaa ryhmiä, se on työlästä, mutta tämä auttaa sua jonkun verran. Kun sä oot nyt tällä, kun sä meet tähän Sanelsiin, ja näissä ei missään ole, niin teet vaikka pari sivua siitä suoraan, niin sen jälkeen, niin sä voit piilottaa kaikki kanavat, jotka on jo ryhmitelty, valitsemalla täältä, että filter by group ja without groups. Ja tähän sitten ilmestyy listaus kanavista, joita sä et ole vielä kategorioinut, laittanut omiin ryhmiinsä. Aivan mahtava juttu. Ja tämä on nyt se, miten YouTuben ja miksei myös muiden videosaittien pitäisi toimia. Eli se hallinta aletaan sulle. Sinä saat päättää, mitä sinä näet. Mitä sinä näet silloin, kun sä haluat nähdä. Siis juurikin näin olisi pitänyt aina toimia. Tässä on lisääkin ominaisuuksia, erilaisia ominaisuuksia. Me saadaan lisää ominaisuuksia, jos me tuetaan kehittäjää 3 eurolla tai dollarilla kuukaudessa Patronin kautta tai Patreonin kautta. Täällä näkyy, mitä kaikkea tällä saa. Esimerkiksi subholdersit on aika hieno juttu, eli näiden alle saa niin kuin alikategorioita vielä, että sä voit sit laittaa sinne vaikka niin kuin kanavien kielen mukaan, vaikka yliluonnolliset videot, jo suomalaiset kanavat, niin sitten siellä on Suomi olisi tuolla erikseen. Mutta se on tosiaan niin kuin, se on maksullisuuden puolella, mutta mä en ole katsonut vielä sitä tarpeelliseksi. Mulle riittää nämä, että ne on nyt niin kuin näin vaan listattuna ja kategorioitu. Isoin ominaisuus, mistä mä välitän eniten, on ehdottomasti se, että mä voin piilottaa livet ja katsotut videot täältä tilauksista. Että tämä kategoriointijuttu on periaatteessa mulle vaan plussaa, että sitä mä en vaadi, mutta nämä kaksi asiaa on ihan ehdottomia. Jossakin vaiheessa vielä YouTube teki sillä tavalla, että kun mentiin tilauksiin, niin se ei enää näyttänyt sulle niitä videoita, jotka sä olet katsonut, mutta nykyään se näyttää. Mutta siis joo, PocketTube, tämän saa Firefoxille, tämän saa Chromium-pohjaisiin selaimiin. Mä laitan siis tosiaan linkit, latauslinkit jokaiseen sovelluskauppaan, josta tämän saa, ja tai laajennuskauppaan tai lataamoon, joo, suosittelen. En mä voi muuta sanoa kuin, että suosittelen. Siksi mä teen tämän videon. Mä en ole saamassa tästä mitään rahaa enkä mitään. Mä vaan halusin laittaa viestiä eteenpäin. Tämä kannattaa ehdottomasti hakea. Se on ilmainen. Ja tosiaan tätä ei ole vielä suomennettu, mä yritän päästä jossakin vaiheessa keskustelemaan tuon kehittäjän kanssa enemmänkin siitä, että jos mä siihen sitten tuon suomennuksen jossain kohtaa kerkeisin väsäämään, niin se olisi vähän kivempi siinä mielessä, jos tätä suomalaista käyttöliittymää haluaa YouTubessa käyttää, niin olisi sitten vähän niin kuin kivempi silleen, että kaikki olisi sitten suomeksi. Mutta joo, ei kai tässä se. Jatketaan myöhemmillä videoilla. Täältä. Tähän.